No niin, terve, vaan kaikki. Tällä kertaa pelit onnistuvat jopa ääniin kanssa. Homma. No mites, menikö Rami tota... toi... Ei se vieläkään mennyt läpi. Bixmo ei mennyt läpi. Ei ne kaksi ikävää tyyppiä mennä läpi, kun sä et oo tuulettamassa. Täytyy vähän jotain henkistä... Jotain henkistä tukea tarvii selkeesti, että... Että siis se menee. Joo. Ilmeisesti ne on ihan kohtuullisen haastavia ollut muutenkin. Oh joo, ne on. Ne on se isoin kompastuskivi siinä pelissä. Ai isoin. Toi on aika... Joo, vois sanoa näin, että... Et ehkä, no siis DLCs tulee... Saatta tulla muutama fight, mikä on niinku samaa tasoa tai ehkä vieläkin kovempi. Mutta niinku... Se peruspeli, niin se on vaikea bossi. Peruspelissä. Aikamoista. Niitä on kaksi tosiaan. Siitä päästä, niin se tekee sitten, siitä päästä läpi, niin sitten ei pitäisi olla mitään ongelmaa siinä loppupelissä. Ready or not on muuten nyt early accessissa. Tuli hommattua. Ai hommasit. Totta kai. Näis. Eikö se ole vähän pakko? Se on pakkohankinta. Joo, tuossa. Se on moderni SWAT 4 peli, niin... Joo. Joo, mä katsoin sitä tänään ihan jättä, kyllä, jotenkin. Siinä on niinku samoja niitä referenssejä, mitä SWAT 3, siis tossa nelosessa oli. Joo, eikö siinä ole ihan kaikki samaa? Entry team ja sitten näitä niinku POC ja tämmöistä puhe. Tää tota ammattikieli siinä aika samanlaista. Joo, kyllä se aika lailla se playbook on sama kuin SWAT 4, pelisuunnittelu. Jep. Et välttämättä siitä ei silleen odotakaan niin mitään sellaista niin kuin omaa hirveästi. Niin. Sun hahmo on kyllä onneksi täällä jo. Joo, no se peli latautuu sitä asti. Liikuuko se mitään? Nyt tulee! What? Hyvä pakko. Katolta vaan pompas. Sun ympärillä on tulitaistelu. Älä hätäänny. Oh fuck! Ei, me suojellaan sut. Suojellaan. Mä ilmassa! Ota vaan. Tämmönen kyky. Mä näen niinku tän maailman sellaista, mitä se oikeesti on. Kyllä se latautuu varmaan elikkä joskus. Siis tietokonesimulaatio. Elämme simulaatiossa. Niin. Löysit Matrixin. Tämä ei ollutkaan salaliittoteoria. Tää helvetti. Kun on kyberbug-maailma, me vaan mennään rynnäkkökiväärillä ja tähtäillään kaikki ja kaikki on vaan ihan chillisti sillä lailla. Tiedät, normipäivä. Mitäs täältä saadaan? Vittu, mitä lakaa? Täällä on laatikpäin. Full cycle, open 24, special deal. Kuinka tää on? Se on web-granaatti. Onks tää? Uskotaanko tää ryöstä? Mä en tiedä, pystyis tätä ryöstämään. Tuli vaan mieleen! Haluanko ryöstää? Mä koitan. Mitä se? Oho! Joo! Jätkää apu siviilejä. Tää hätkää, no niin vittu tää repiili kappaleiksi. Yks luoti. Ja sä tarkkuutat sun aseet siviileihin. Mä testasin sitä, piti pakko testata. Mitä tapahtuu jos... Mä saan mitään rahaa. Eikö täältä saa ryöstettyä? Oi paska. Mä oon tämmösen kyberpunkseen Venäjälle, niin vois... Niin, no se on kuitenkin bitcoinia, mitä ne toimii. Onks Ramilla bitcoinia? Ei mua taida enää olla. Tätä ukkaa näitä. Sä voit laittaa RTX loadimaan. Niin joo, jos haluaisin. Tosi siinä pitää vähän laskeskella, että on hyötysuhde sähkölaskuun. Joo, en mä rupee enää siihen touhuun. Joskus sitä on kokeiltu. Louhimista.
Joo. Ei mä rupee. Ei maksa vaivaa. Tuliko mitään hyötyä niistä? Ei oikeestaan. Joo. Se oli jo siinä vaiheessa, kun siihen olisi pitänyt investoida ihan oma laitteista. Joo. Näitä voi avata näitä niinku... Näille ei voi joo, tehdä mitään näille. Joo, saa edetä jotain. Tos helppäkki. Tuolla on taas. Puna silmänen tyyppi. Okay. Hei. Mikäs tässä? Open. Onko sinä joku pyssykkä kanssa? Mikä tää? Joo. Oh! Säädän asia. Lihiespaari on se leikä. Lihiespaari. Ai te boks... Se joku vihollinen niinku... Ja te boksautitte sen jo. Jaa. No en mä paljon mene. Mä olin sinne vieressä. Mikäs paikka tää? High Street. Nää. Ai joku baari. High Street Credit. Joo, kaikki baarit tykkää. No? Ui perkele! Joo! Ai! Joo! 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 Mitä? Sillä oliko se kloppi? Miten teet revivata? Aa, mä tipahdin kans. Ouch. Ensimmäinen kuolema. Ouch. Mut joo, koska noi tyypit, siis tää on level 2 tää missio, niin noin 18 levelisiä, että... Mä vähän epäilen. Ilmanko sitä ei tehny mitään, tää on vakee tää. Noni, nyt on. Eiku mitään. Tästä mä nyt. Mulla on sama periaatteessa. Mennään vaan. Toi saatto bukata toi ovi. Niin, sekin on mahdollista. Joo. Joo, mä painoin nyt tänne. User. Post connection to host. Sama. Aha, okei. Okay. Joo, eli se oli varmaan henksin päässä se ongelma. Kutsun vaan meidät takaisin. Pelaan sitä vaikka puhelimella tai jollain tabletilla. Okei. Verkon kautta. Suoraan toistaakse niin kuin mun koneelta vai? Joo. Joo. Eli se on... Sama kuin Steamissa. Joo. Kuin remote play. Joo. Kyllä. Kyllä, kyllä. Mhm. Kyllä, mm-hmm. Kyllä. Joo. Only premium, undamaged. Topped up specimens will do. Nyt on priimakiveksiä ollaan. Priimakiveksiä. Miten se niinku miten se kun arvioi, että mikä on priimakives ja mikä ei, että. Joo. Joo. Rypyistäkö ne lasketaan sitten, en tiedä. Haju ja maku. Mihin käyttäjille menikään? Jotain voidetta piti tehdä vai? Joo. Kyllä. No niin. Perinteinen. Joo, pätsee odotellessa tähän peliin, että... Mm. Tähän feraalista eunukkeja. Noin. Nyt ilmeisesti ei kuulu enää kahtena. Ei kuulukaan. Kaiku. Nyt on hyvä. Hei.
Hetkinen. Ja meillä on lähteet kunnossa, no niin. Flyppeni oli tässä äsken, mutta se katosi johonkin. Siinä tuli musta ruutu. Ilmeisesti. Shit, katos. Joo, mulla on musta ruutu. Voi harmi. Kö? Siis... Eli sulla crashas vai? En mä tiiä. Just kun mä... Mulla, se on niinku vaan... hidas. Kirjauduin sisään. Joo, sä... Putosit. Mm-hmm. Sulle uuden. No mä restauttan. Eiku lataa uut, katsotaan meneekö se. Eiku en mä vittu, mä vittu. Mä oon saanut peli uudestaan. Kokonaan. Niinku se näköjään voi aiheuttaa niinku jonkinlaisen virhetilanne sitten jos... Niin. Niin mä en halua lisätä siihen vittu, että... Tässä on, on kyllä siis mä oon... kun googlailtiin, niin tuolla on niinku porukkaa, jolla on, on paljon ongelmia yhdistämisen kanssa. Että... Joo. Kyllä ne varmaan jonkun... korjauksen siihen tekis, koska se on viimeinen päivitys itseasiassa tullut. Niin. Tässä on vaan nyt se ongelma, että tää on niin monella eri alustalla, että se pelkästään jo vaikeuttaa ton pelin päivittämistä. Niin. Bad patch notes, Curve Games. Onks tää pleikalla tää peli? Toivottavasti ei. Enpä tiiä. Jotenkin en usko. Joulu, nyt, joo, 15. päivä on tullut edellinen pätsi. Joo. Come on! Ota! Lata. Mikä täällä puuttuu vielä? Lataus suutu. Jökkä se tossa, niin sä menit autoon päin. Mä sain pinkin paidan. Jee. Yeah. Tää meni nopeena. Flippeli pääsee meitä nopeemmin. Se on Wii, toi on cheattaamista. Se on aika lailla cheat. Exploittia käytetään. Joo. Cheattaamista. Jaha, ei, täällä on. Ei vittu, jääkös mulla ruutu. Ei vittu. Täällä on... Mä en tykkää, että ollaan näiden alueella. Mä oon sitten ihan niin, mä en... Mitäs voi olla myös? Tää vittu, vähän paljon nyt yksi. Ossa, liikkuu näin nopeasti! Tänne vasemmalle. Me saatte olla ongelmissa tässä. Light. Se on hearted. Bounty. Bounty. Bounty, okei. Okay. Mulla on 2 bountya, saatiin jotain hyötyä sentään tästä näin. Mikäs täällä? Basic component. Oi. Basic tech based. Ja TTT tämmösen ryöstömurhan. Se oli vaan yks laukas. Murhaaminen on niin kai hauska. Ei siellä ollut mitään luotiliivejä päällä. Mut tässä ei tuu tota poliisi perään tai... No, poliisit on irtisanoutuneet. Niin. Niitä ei kiinnosta hirveesti. Pää rooli pelaa jokeria, niin se on pakko.
Tää on, tää on kyberpunk, tässä menee aika lailla. Olet, missä te olette? Me ollaan menossa sinne, sinne tota juttelemaan pomon miehelle. Henks, meekö sä tota noin niin? Joo. Ei. Mä oon vaan luuttaamassa tällä hetkellä, niin... Ei. Luuttaamassa miks tällä hetkellä. Mitä? Mikä homma? Tää taas jäätetään koko ajan, vitu vittu. Kodia kirjoitetaan, tai onko se niin kuin siihen joku oma ohjelmointikieli vai? Ei se ohjelmointikieli, siis monessa ohjelmointikielessä on vaan siihen komennot, että niin, niin... Se on niin kuin, että se lähettää tiettyihin portteihin tota noin viestiä. Joo. Esimerkiksi TAMKin opiskelijat saattaa tehdä jonkun niin kuin, jonain niin kuin ohjelmointityönä tämmöisen vaikka nettikaupan esimerkiksi. PHP tähän käyttää aika paljon noin nettisovellukset sitten, mutta et ehkä se on vähän semmoinen vääränlainen, jos jotain peliä niin kuin rupeaa ohjelmoimaan. Mutta kuitenkin siinä on tosi paljon kirjoitettavaa siinä nettikoodissa, että sen takia niin kuin se on jopa häikäisevää, että miten hienosti on Star Citizen saatu toimimaan. Eihän se toimi täydellisesti, mutta se on niin aika massiivisen määrän asioita, mitä se lähettää pelaajalle ja pitää toimia. Joo. Me ollaan kaikki tässä. Joo, Lyppenillä varmaan lataa vielä. Joo, voidaan sen jälkeen mennä pomo-otuksen vuoksi. Henks ensiksi. Noniin, let's go. Noniin. Katos. Nythän tää toimii. Missä on se? Täällähän se on. I didn't think I'd be showering in urine ever again after you fixed the WMD, but it seems the golden showers won't dry up anytime soon. No hey, jos tykkää sellaisesta niin. Random hammer when they came reading. Instead, they managed to kidnap almost every key alpha and beta level index in the cluster. The very people we need to keep this place. Tura mikä tää pellele tähän, se näkyy Henrin kuvatuksella niin. Ja jaa. Niin on näkyy kyllä. So I don't have a fucking clue where our havers are. Who took them or why? Okei, hieno homma. If someone wanted to cripple our cluster, they couldn't have done a better job. I need you to get these people back. Not for their sake, but for ours. You're gonna need help infiltrating the security systems, and I might have a lead for you. Here's a key. Noni. Yes. Tän tää menee. Prostrated. Terminaattori tyyli vaan hauli. Jep. Täällähän me ollaan käyty joskus. Joo. Siinä on edessä taas lisää porukkaa. Movie, me avataan pää. Hasta la vista, baby. Räiskin. Boom, boom, boom.
Ouch! Ouch! Äsinenkin flipperi. Mä mietin täällä siviileillä. Ei ku, et sä mikään siviili oo. Sieltä vaan tuli hullu jokerin näköinen tyyppi pinkin aseen kanssa. Totta kai mä painan liipasinta. Jep. Takaa tullut. Ja granaattia pitää. Level up. Hyvin paukku. Camo weapon skini. Oi. Tule. Kun sen tää ampuu? Oho! Joo, tottakai. Joo, on nähty tästä. Tää on paljon fiksumpaa. Ei mitään kannata maksaa. Ryöstetään niin. Kaikki vaan. Nitroid. Hotelli tossa. Kapsule hotelli. Nice. Mä voin sinne tsekkaamaan. Mä menen kapsule hotelliin tsekkaamaan. Express check-in. Joo. Aika siisti. Siin on kapsule, siin on noita mun ruumisarkkuja. Ja avaat tommonen joo. Jos te laittaa sen looter jutun, niin meneekö siinä ehkä korkeat tuolta? Katsotaan, ei se. No kai siinä, tää on kapsule hotelli jo. Joo. No nyt tuli tääkin nähtyä. No, nyt on tullut käyty kapsulehotellissa. Tänne varmaan tullaan räiskiin jossain vaiheessa. Niin. Jep. Mä käyn keräämässä tavaraa täällä. Skillipointti löytyy. Full cycle. Niitä meni tänne. Meni vaan tänne. Se meni leveni vaan murhaamaan porukka. Why is it so serious?
Mä hukkasin teet. Katsotaan. Mä oon vähän perässä. Aasat. Joo, tää on siinä. No niin. Backlag Tower. No okei, okay, täällä on vähän pienimuotoinen vesivahinko. Okei. Epäilyttävä. Nothing to see, move along. Joo. Vaan ennenkin kuultu tää. On tässä näköjään metro, mutta meidän onks täytyy varmaan unlockata se. Tai se ei oo käytössä. Station. Se on varmaan, niin, se on täynnä vettä, niin sitä ei käytetä. Jep. Kiitos. Edessäpäin vihamielistä. Kupas nää boksasee. Ne antaa spiraaleja. Kyppileveli tuli. Nice. Mulla ei ihan vielä, mutta ehkä kohta. Kun oli saatu jäädä ase ääni. Niin kuin jäi pää älynyttävästi. Damn. Joo, oltiin oikeassa, se on etelä... Tai no. Okei, eli tästä... Kaakkoispuolella oli siitä meidän aloituspaikasta, mutta siinä on vaan suljettu se reitti, niin meidän täytyy tulla... Reboot. Rescan. Yes. Caution. Sentient presence. Ahaa, täällä ei aseita käytössä. Joo. Jos täällä... Coders go. Ah, ei pääse. Ja valvontakameroita hirveästi. No koodannu, että täällä ei voi käyttää aseita. Jep. Enable weapons. Ottakaa. Ei vittu, vieläkin kuuluu noin. Noniin, cutscene. Kuvan näköistä porukkaa. Kunnon hakkerit. Regeetä kuuluu. Kunnon hakkeri. Kävelään tällainen badassista sinulta. Cyberdeck upgrade, nice. Not now. I've almost cracked the distributed cognition. Whoa! Where did you come from? No, wait. Who the hell? And how did you find us? This is supposed to be a secret hideout. I knew I should have gotten those turrets online long ago. Then you'd be a red smear on the floor. Never. Rely. And again, I'm obviously still alive. So what do you want? Why are you here? Boone sent you. Yeah, I know that faithless Kretzdacker all too well. What does he need? Yeah, without those habbers, you're in deep trouble. I got two Nestkin in 13. Poon must know that, the bastard. Nestkin, eli... Alright, I'll help. But this is not for Poon. Lauma-jäseniä. What do you need? I'm already logged on to the surveillance server. Let's have a look-see. Seems a whole bunch of invalid tags passed a scan gate at the Cosmodrome a few sub-cycles ago. The biometrics match your habbers, but... So I can't say where your habbers are now. If Obi took them, you're gonna have to ask them why yourself. Mehän ollaan niin hyviä kysymään. Lee. ...up by the node.
way above where we're at now, like whole other tier. Node. Anything else? I won't bore you with the quiche reproduction process, okay? Neskin are like sapien DNA relatives. Sort of. Sort of. Well, I've gathered some premium net jockeys here for a little project. We were supposed to be hidden here. Wonder how Poon got his intel. Call me Noghead. My real name doesn't translate well. I know everybody treats OV like the big scary boogeyman, but they're just doing business like everyone else. They could be talked to, just don't threaten them. Okay. Look, you'll probably need my help again before this is over. I passed your imp into my comms. Ping if you need me. And just to be clear, I'm doing this for Cluster 13, and Poon will own me when we're done. Yeah. Oh, and I bumped up your permissions with the arcology reg, so you can access the node. Moving up in the world. Yep. All right. Look ahead. Caution, radioactive materials. Talo täynnä hakkereita. Joo. Tämmöset kivät lanit näillä täällä. Ilmeisesti joku... Jaa. Skull Bucket. Tyyppäni löysi jotain. Gunsmith on täällä. Oi oi. Nice. Mitä uusia aseita ainakaan. Voi päivittää vanhoja. Weapon skinin pystyy vaihtamaan jotenkin. Swag. Mikä toi pinkki on? Se kuuluu meikäläiselle. Täällä on Cyber Vendor. Täällä on kaikki. Basic komponentteja löytyy kans. Advanced komponentti täällä kans. Näillä on oma tekoälykin. Tai siis se virtuaaliäly. Nice. Mulla on duplikaatteja noista augmentationista. No, selvä. Siihen voi saattaa olla ihan... Myydään pois. Oi, tuli massia mukavasti. Mikä ihme? EMP-pommi täällä on. Ai, mikä? Tämä. Tää on tämmönen himmeä tämmönen boksi, tai tämmönen pallo, puolikas. Siis tää on se tekoäly. Se oli siellä viemäreissä oli kans se tekoäly, mikä me puhtattiin pelin alussa. Siis se oli tommonen mut isompi. Tai virtuaaliäly siis. Joo. Ei niin, näillä täytyy olla kunnon prosessorit, jos ne hakkeroi jotain. Jep. Voidaan ehkä kysyä, että saattaakohan nää olla tän suuryhtiön niin kun tekoälyn krässäämisen taustalla. Niin. Nää onkin pahikset. Niin. Joo! Duplikaatteja ihan tärkeästi. You're not just any wirehead, are you? Okei. Okay. Okay, jännä muuten, että tuo tekniikka ei ole juurikaan kehittynyt. Tässä on muistikampoja hyllyssä. Ja näytönohjaimia. Skillpointteja. Ei hyvää päivää. Okei, mulla on täällä taas. Noniin. Eli... Liisellä krässää! Yes. Ei krässää. Vai missä? Ei. Ei. Täällä paukkuu taas. Ai, tää on tää paikka. Tää on aika vaarallinen.
tulee jotain ihme spesiaali. Tää puhuu tommosia oikein. Nuk katketeeri. Mikä toi jo? Se pommi. Ei se ei uskalla. No, Lyppeni uskaltaa. Mitä? Edessä on lisää vastustajia. Mikä tää on? Parakaa, toi vaarallinen syy. Ja tosiaan lataa tää ympäristö mulle vielä, että mä niinku kävelen ilmassa. Okei, eiköhän se jossain vaiheessa tulee. Se gippaaminen onnistuu silti ihan hyvin. Okei, tutkani havaitsee vihollisia. Joo, alhaalla. It actually feels quite good to reconnect to the world for a bit. Ah, tällä on joku swattikylpi tällä on niitä enemmän. Kolme. Takaa tulee. Jarno. Bitesides Jarno. Ammuttiin Jarno. Mä tulin jotenkin. Joo, mulla on onneksi toi Loco on kyperi, niin mä pystyn ampumaan tosi tehokkaasti lippaallisen. Rynnäkösiä kilpee vaan takaa. Se oli siviili. Jos tästä saa energiaa varmaan. Eikö heitä? Tai ne olikin yksi siviile. No mut ei vähemmän vastustajia jos sammut kaikki. Tulee katot tieltä pois. Niin. Lyppenikin mennyt sarjatulen pimeälle puolelle. Se on se logi, mikä se on se logo. Takaa se katana mies. Se oli siviili. Arkut on sitten punaisia täällä näin. Lähetit sitten popata siviili. Tästä kiva vaan niinku viattomia murhat. Niin se pitää niinku mielen virteänä. Mä eläädyn siitä paperihammoa. Nee. Mä roolipelaan tämmöset psykopatti. Oi, perin!
oikealta kiertää. Olisi. Jos siitä vähän meille turretteja. Vai onko se tää ovi? Eiku jaa, no niin se tulee. Tässä se on. Niin Akiramet-mainen hissi. Joo. Half-Lifeikin tulee mieleen. Lyppen was smashed. Ei kertaakaan ei oo käynyt tässä pelissä. Se tää, joo. Node. Täällä sato. Afterlife dreams. The node is a huge mid-tier commerce hub. Tässä jotain liikkeelläkin. Stylisti. Mitähän täällä on? Transmogrification. Okei. Okay. Sillä on vaan vaatteita ilmeisesti. Joo. Tai siis tää on... Transmoghan on se, että sä pidät jotain panssaria päällä, mutta sä näytät jatkuvasti tietyltä. Okei. Okay. Josta tulikin mieleen, että pitää katsoa mitä... Mitä armoria mulla on tullut mukaan? Onko mitään järkevää? Faraday Skull Pocket. Dead Bandit. Bounteja on muuten hirveesti. Onks ne kaikki mitä me ollaan kollektattu vai mitä meillä on tekemään? Ei kun ne on mitä me ollaan kerätty. Okay. Me ammuttiin niitä tossa yhdessä vaiheessa aika monen kanssa. Onkohan täällä ketään, jolle ne voi palauttaa? On. Node. Tarjotaan, että on huonosti ohjelmoitu. Niin se vaan on. Miksi mun pystyi ostamaan näitä? Ja se Lyppeni tekee tuo. Nyt mun ruutu jäät. Joo, täällä nyt nää NPC:t kävelee paikallaan. Sinne näkyy, että serverillä on huonoja ongelmia. Katos. Lyppeni varmaan yritti ostaa jotain ja kaasittaa tuo serveriä. Joo. Totta hetkinen mä tunnen. Joo. Näin mä pystyn mun klientilla kävelemään ympärinsä täällä näin kuitenkin. Okei, network connection lost. The E4, the asking game has crashed and we lost. Fatal error. Fatal error. Totta kai se on fatal error, kun se on kyllä. Mut hei, oliks meidän pelit tässä näin, niin... Joo, mun täytyy tässä muutenkin lopetella. Joo, tää oli ihan hauska sen verran, mitä päästiin eteenpäin. Niin, tossa lopussa nyt rupes toivomaan, että pystyi pelaamaan sen tässä. Niin. Jep.